Jutti, viritelläänpä poistojuttuja. Neste talteen ensi vuotta varten. Turvatulppa, ettei ne tapahtumassa vahingossa joku mene sitä aukasi. Ehkä on vääränlainen nippu, pitää hakea tuo. Viisas haattas tuon malliksi. Se olisikin ollut liian helppoa, että semmonen olisi taas löytynyt josti äkkiä. Koitetaan sitten, saisiko sen liruteltua tähän ratin kautta. Tietysti ei. Oho, justiin näin mä muistelin. Vaan oli tämmönen tapaus. Niin hirviä paine tuossa, että se ruutaa ihan mihin sattuu. Kyllä pitäis. Niinkö tämä toi? Jopa nähdään, löytyy ehkä nippoja. Ehkä sen nippoja, joo. Sais hoituun vähän siistimmin. Ja tuosta letku. Tapa nähdä. Tuo homma rupias onnistuu. No nyt. Nyt se on. Niin tarvii sitten keväällä 40 litraa öljyjoukosta kaivaa nestettä. Tuossa on paikka-aine mukana, että se voi olla onko hyvää huono miten, mutta eihän se tämmöisessä showkäytössä niin väliä ole. Tällä enää oikeisiin töihin. Ja seuraavat purkit. Ui, vähän pöliköitä ja sitten aukastaa tuo. Tämä vieläkin lähtee. Korkkinen.
Korkkia auki, oho. No, se meni vähän tyylikkiä. Vähemmän läikytystä. Tää siinä on 40 litraa. Eihän se saatariis näy. Onneksi on vähän reeningissä tämä mun hommeli. Vai näkyyskö se? Mitenkin? Näkyy sitä niin jotta. No, jäpä hae lisää purkkeja. Että minä oon vähän liian lähellä sen. Otetaanpa vähän reeninkiä tämä. Oikein tiedä kuinka kaukaa tällä pitää sorua ja kahtella. Tuo oikein parempi etäisyys sille. Opetellaan vähän sitä. Nähdään miten se sitten kuuluu, kun se vie kovinkaan. Sähän se selviää. Selviää. Vieläkö pitää kannu lähteä? Kyllä se siltä näyttää. Kannu hakija jostakin. Onpas sitä vain nestettä tässä härvelissä. Eikö tosta vaan 15 kantaa? Varmaan.
rupes nyt olemaan siinä. Ainakin hidastuu. Hidastuu. Mä en sitten viimeksi ihan ottaen olla tyhjä. Kun sekin tuli täyteen. 50 litraa. 70, 80. Litraa, 40, 60, 7, 8, 90 ja vieläkin vähän tulisi. Kello kisoi. Joo, ei tämä täysin tyhjää on. No joo. Siihen ne laittoi sitten että ne pysyis matkassa. Mäpä taukuan tuon kellojen soitoajaksi. Joo, kanniskellaanpa niitä. Muutamia tippoja vielä. Jaa. Ollapa tuohon tullut. Kun ei oo. Illahan muovipussikin on. On tuo IKH yhtähän parempi. Varmaan on mennyt jo vähän vettäkin ohi. Ja sinne. Tässä on toisen turpon tuo imu.
isonnus. Joku varmaan tietäisi tälle oikeankin termin, mutta se on sen takia pois, kun se on halaki, niin se ei pysynyt enää matkassa. Niin pitäis jotenkin korjata tämä tai tehdä uusi. Semmoinen. Nyt täytyy hakia pari uutta muovituksia. Noin. Pari uutta pussia. Tuoda. Sitten aku pois. Ja laturi. Sisämoottorissa ei laturia oo, tai on, mutta se on rikki.